Tervetuloa jälleen Cafe Raamatun pariin. Tänään me puhutaan täällä Cafe Raamatussa luomisesta ja evoluutiosta ja muista mielenkiintoisista siihen liittyvistä asioista. Ja vieraanani on emeritusprofessori Matti Leisola. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitos kutsusta. Sinä olet ollut Aalto-yliopiston bioprosessitekniikan professorina. Sä olet ollut saman yliopiston teknillisen korkeakoulun dekaanina. Sä oot kirjoittanut yli 140 vertaisarvioitua tieteellistä julkaisua, jotka on lainattu yli 5000 kertaa. Lisäksi sulla on 6 patenttia. Sä oot ollut perustamassa biotekniikka-alan yrityksiä ja niin edelleen ja niin edelleen. Kaiken tämän ansioluettelon jälkeen luulisi, että sinä olisit useinkin suomalaisessa mediassa lainattavana ja asiantuntijana, mutta sinä olet enemmän esillä USA:ssa esimerkiksi viime aikoina ollut kuin Suomessa. Sinun kirjasi, joka kertoo sun elämäntyöstä hyvin raflaavalla nimellä, on ilmestynyt englannin kielellä Heretic One Scientist Journey from Darwin to Design. Matti Leisola, se, miksi sinä et ole niin paljon ollut Suomessa esillä, johtuu siitä, että sinä olet kritisoinut jotain, mitä ei saisi kritisoida. Sinä olet kritisoinut evoluutioteoriaa. Mikä se on omassa henkilökohtaisessa historiassa teki sinusta evoluutiokriitikon? Tähän voisi vastata melko pitkästikin. Voi sanoa näin, että meidän koululaitoshan opettaa evoluutiota faktana, annettuna totuutena. Ja mä tietysti itse omaksuin sen osana äidin maitoa suurin piirtein. Ja käytin sitä sitten voimakkaana aseena kaikkia niitä vastaan, jotka väitti jotain muuta, puhumat luomisesta esimerkiksi. Ja vaikka mun tietoni olivat 50 vuotta sitten hyvin ohuet ja biologinen tutkimus oli vielä hyvin ohutta siihen aikaan, niin täydellä uskon varmuudella kävin erilaisten kristittyjen kimppuun. Mutta Jumala pysäytti mut. Siitä on 49 vuotta melko tarkalleen tähän aikaan. Ja sai mut miettimään ja tutkimaan, pohtimaan, lukemaan. Ja tietysti yksi asia oli, että aloin lukea, kuinka vahva tai mun ase kristittyä vastaan oli. Ja huomasin, että ei se nyt niin vahva ollutkaan. Ja mä olin täynnä ennakkoluuloja ja täynnä kaikkia, mitä en itselleni myöntänyt, koska ajattelin, että olen fiksu tyyppi. Teekkari, vänrikki, kihloihin mennyt, kaikkea muuta. Elämä hymyili. Ja sitten joku alkoi puhua Jumalasta ja synnistä ja tällaisista asioista. Ja niinä vuosina sitten aloin tajuta, että ei tämä maailma olekaan niin yksinkertainen. Ihminen on ennakkoluuloinen, tieteelläkin on lähtökohtaoletuksensa. Ja vähitellen mun käsitys mureni tällaisista asioista. Ei niinkään tieteestä sinänsä, vaan kun tiedettä käytetään historian tulkkina, niin silloin me ollaan hyvinkin heikoilla jäillä usein. Ja silloin meidän omat maailmankuvat ratkaisee paljon. Tästä sun omasta tiestäsi ja elämästäsi kerrotaan tässä suomeksi julkaistussa evoluutiouskon ihmemaassa kirjassa, josta on tullut jo 4. painos. Joo. Sitä saa datakirjat teidän omalta kustantamoltasi myös ostaa ja tilata. Mitä sä, Matti, ajattelet, kun on tosiaan se tilanne, niin kuin sanoit, että se opetetaan jo äidinmaidossa Suomessa. Miten sä selittäisit lyhyesti jollekin, joka on täysin niin kuin vakuuttunut, mutta sen verran kuitenkin avoin, että hän haluaisi niin kuin kuulla, että miksi sinä hylkäät tämän teorian? Miksi se ei toimi tai ole uskottava? No jos hyvin nopeasti ja lyhyesti pitää jollekin sanoa, niin mun vastaus liittyy melkein aina siihen, että biologinen elämä on informaatiota. Ja se ei ole vain kirjan tapaista informaatiota, vaan se toimii kolmiulotteisessa elävässä solussa, säätömekanismien ja kaikkien muiden keskellä. Ja meidän arkikokemus kertoo, että informaatio on aina johdettavissa älykkääseen lähteeseen. On kysymys kirjasta, on kysymys tietokoneohjelmista, on kysymys kakun päälle kirjoitetusta syntymäpäiväonnittelusta.
sieltä löytyy aina älykäs lähde. Eikä kukaan ole koskaan pystynyt selittämään, miten informaatio, geenien informaatio syntyy ilman älykästä lähdettä. Mitä sanotaan designiksi, se suunnittelu. Se oikeastaan koko luomakunta huutaa sitä. Psalmi sanoo, että luomakunta huutaa. Taivaat julistavat Jumalan kunniaa. Mä sanoisin tällä tavalla, että luomakunta huutaa sitä niin kovaa, että ei ole olemassa ihmistä, joka ei sitä kuulisi. Raamattu sanoo, että ihminen haluaa kätkeä tämän tiedon, tukahduttaa sen tiedon, istua sen päällä ja olla niin kuin sitä ei olisikaan. Ja se oli myös sun oma kokemus, että sä torjuit sen. Joo, mä torjuin sen. En halunnut jopa niin pitkälle torjuun, että kun joku mulle tarjosi kristillistä kirjaa, mä vein sen salaa kotia. Peiton alla taskulampun kanssa luin sitä, ettei vaan kukaan näkisi. Eli ihmisen on vaikea myöntää olevansa väärässä. Mutta puhutaan näin perustavanlaatuisista asioista, se on paljon vaikeampaa vielä. Tässä on hyvä lainaus tässä Evoluution ihmemaassa kirjan ihan alussa, jossa sä lainaat itse asiassa Voltairea, joka sanoo tästä hyvin tästä, miten luomakunta huutaa. Taas löydänkö mä sen tossa. Koko luomakunta huutaa kovaa, että on olemassa ylivertainen älykkyys, suunnaton voima, ihaltava järjestys ja kaikki kertoo meille, että olemme siitä riippuvaisia. Mm-hmm. Eli tämän todistuksen kohtaa kaikki ihmiset, ja jos on mieleltään avoin, niin voi alkaa tutustumaan näihin asioihin. Miksi ajattelet, että se on niin, että jossakin USA:ssa tämmöinen kirja voidaan julkaista, ja sinä olet ollut muun muassa CNS-uutiskanavalla kertomassa ja esillä ja sitten Evolution News-sivustolla ja muualla. Mutta täällä ei tällaista keskustelua synny. No USAhan on tunnetusti, siellä on paljon enemmän vaikutusta kristityille ja siellä ihmiset käy kirkossa enemmän ja siellä keskustellaan avoimesti, siellä väitellään julkisesti. Siellä on aivan erilainen kulttuuri. Jo koulussa opetetaan ihmiset, jos ei he osaa välttämättä lukea kunnolla, he osaa keskustella, tuoda mielipiteitään esille. Mä oon ollut paljon tekemisissä amerikkalaisten kanssa ja 90-luvun alussa, kun oltiin perustamassa yhteistyöyritystäkin, muistan, kun me mentiin suomalaisina sinne vähän, että onkohan meistä mihkään, niin amerikkalainen tulee ja sanoo, että mä osaan kaiken. Sveitsissä mulla oli amerikkalainen kollega ja minä sanoin varovasti, että en mä osaa kovin hyvin saksaa. Hän sanoi ich spreche Deutsch ja se oli ainoa, mitä hän osasi. Ja mä olin hänen tulkkinaan monta vuotta. Eli siinä on hyvin suuri ero siihen nähden. Ja totta kai meillä on pieni kulttuuri, on vain vähän niitä ihmisiä, jotka edes ymmärtää tämän asian. Ja suurinta osaa ihmisiä hallitsee pelko. Niin se on ihan inhimillistä. Olen itse käynyt monen pelkoprosessin läpi ja kerron niistä tässä kirjassakin. Välillä kuoleman kauhuja. Yksi asia, mihin viime aikoina olet ottanut kantaa, jonka takia olit siellä uutiskanavalla USA:ssa ja myöskin Evolution News-sivustolla, on se, että Arnold niminen biotekniikan professori sai Nobel-palkinnon juuri. Ja sä kirjoitat tästä, luen ihan lyhyen lainauksen. Tämä on siis sinun tekstiä. Olen tutkinut ja muokannut ensyymiä koko tutkijan urani ajan ja ilahduin, kun vuoden 2018 Nobel-palkinto myönnettiin biotekniikan professori Frances H. Arnoldille. Hänen saavutuksensa ovat merkittäviä ja hän ansaitsee tulla palkituksi. Mutta sitten sinulla on kriittinen näkökulma. Valitettavasti suunnattun evoluution menetelmää verrataan julkisuudessa virheellisesti luonnossa tapahtuviin ilmiöihin ja evoluution, joka on sattumanvarainen päämäärätön prosessi. Yksinkertaiset matemaattiset laskelmat, tietomme luonnollisista mutaationopeuksista, mutaatioiden haitallisista vaikutuksista ja niiden leviämisestä populaatioihin osoittavat, että menetelmä ei suinkaan matki luonnossa tapahtuvia ilmiöitä.
suunnatun evoluution menetelmässä käytetään valtavan suuria mutaatonopeuksia, huolellisesti valittuja koeolosuhteita, modernin geenitekniikan työkaluja ja valintaa kohti toivottua päämäärää. Lähtökohtana on tunnettu proteiinisen geeni ja lopputuloksena on muunnelma alkuperäisestä proteiinista, ei suinkaan oleellisesti uusi rakenne. Suunnattu evoluution termi, jota käytetään tietynlaisesta älykkäästi ohjatusta proteiinien muokkausmenetelmästä. Eli toisin sanoen tästä on uutisoitu tästä Nobel-palkinnosta, niin on sanottu, että tässä nyt matkitaan luontoa. Mm-hmm. Mutta voitko vähän avata katsojille, että miksi näin ei todellakaan ole? No tuossa tekstissä se oli sanottu niin hyvin kuin sen voi sanoa. Jos me ajatellaan eläinjalostusta, niin me valikoidaan tiettyyn päämäärään eläimiä. Joo. Luonto ei tätä tee. Jos me ajatellaan vaikka sokerijuurikasta, joka luonnossa tuottaa vähän sokeria, ja me voidaan valikoida sen geneettisen perimän puitteissa niin, että sokeria kertyy entistä enemmän, ja me päästään nykyisin lähelle 20%. Me nähdään valtava määrä erilaisia lajikkeita. On kysymys omenista, on kysymys perunoista, on mistä tahansa. Eli luonnossa meillä on tämä potentiaali, mutta ihminen tekee valinnan tiettyyn haluttuun suuntaan. Ja me voidaan sitä vielä tehdä sillä tavalla, että me geneettisesti vaurioitetaan ja saadaan sitten jotain erikoista. Mun pihalla kasvaa vaikka visakoivu, joka on kallista materiaalia, mutta virheellinen koivu. Ja nyt kun puhutaan tästä kyseisestä tekniikasta, niin me ollaan täynnä erilaisia valkuaisaineita, eli proteiineja. Niitä kutsutaan entsyymiksi silloin, kun ne katalysoi reaktioita. Ja näitä entsyymejä käytetään rutiininomaisesti esimerkiksi pesukoneessa. Niin. Pyykkien peset, niin sinne heitetään entsyymiessä on proteiinia hajottava. Jos meillä on vaikkapa valkuaisaine, tahra, veritahra, niin se entsyymi liuottaa sen siellä. Niin. Mutta pesukone taas, siellä on olosuhteet onesti sellaiset, että se entsyymi ei tykkää siitä. Nyt me voidaan muokata sitä tämän Nobel-palkinnon saaneen tutkijan keinoin. Eli hirveästi teetetään keinotekoisia mutaatioita ja valitaan sellaisia entsyymejä, jotka kestää paremmin ja paremmin näitä olosuhteita, esimerkiksi lämpötilaa tai valkaisuaineita tai muita. Ja tämä oli yksi ensimmäisiä hänen saavutuksiaan aikanaan. Hän sai siis sellaisen muunnelman aikaiseksi, käyttäen jopa 1 000 000-kertaisia nopeampia mutaatioita kuin luonnossa koskaan tapahtuisi. Mutta samalla hän valitsi tietoisesti tiettyä päämäärää kohti. Ja niihin päämääriin ei olisi päästy, ellei hän olisi puuttunut siihen. Ilman muuta. Silloin olisi vaan saatu hirveä kasa mutaatioita, eikä kukaan olisi valinnut. Eikä luonnossa organismi ole kiinnostunut siitä, että sen proteiinit toimisi pesukoneissa. Ne on optimoitu jo toimimaan siellä, missä ne toimii. Niin. Eli toisin sanoen se oikea vertaus olisi se, että jos on olemassa suunnittelija, joka on tehnyt luonnon älykkäästi, niin silloin voidaan verrata tähän, mitä Frances teki. Joo. Hän teki sen suunnitellusti. Hän on käyttänyt kymmeniä vuosia, hänellä on laboratorio, hänellä on laitteet, hänellä on työkalut. Jopa nämä mutaatiot tehdään toisen entsyymin avulla. Eli me otetaan geeni. Ja normaalisti ihan geeni monistuu. Nyt hänellä on sellainen entsyymi, joka monistaa geeniä nopeasti ja tekee samalla virheitä. Ja sitten tästä kokoelmasta poimitaan. Kysymys on siitä, että sillä ei ole loppujen mitään tekemistä sen kanssa, mitä luonnossa tapahtuu. Mutta näin uskotaan. Että niin. Niin, eli ja julkisuus mainostaa sitä tällä tavalla. Yle, MTV, Helsingin Sanomat, New York Times, kaikki. Niin. Hän käytti evoluution menetelmiä. Mä olin itse väitöskirjalautakunnan jäsenenä joitakin vuosia sitten Belgiassa, jossa opiskelija oli käyttänyt juuri näitä menetelmiä. Hän oli käyttänyt myös suunniteltua. Siis me voidaan ottaa proteiinia, sen rakenne, ja tehdä sinne suunnitellusti joku muutos. Mutta kun me ymmärretään niin vähän, mitä ne muutokset saa aikaan, niin se ei usein onnistu.
Ja tämä kyseinen väitöskirjatutkija oli tuottanut miljoonia mutantteja löytääkseen toivotun tuloksen. Hän ei saanut mitään aikaiseksi. Mä tein hänelle sitten laskelman siinä kuulustelussa. Ja se laskelma oli sitä luokkaa, että yksi mahdollisuus 10 potenssiin 20 olisi tuottanut edes yhden toivotun mutaation. Hän olisi pitänyt tehdä toisin sanoen miljoona ruusua, eli kertaa tämä, eikä hänen resurssinsa olisi ikinä liittänyt siihen. Jos ajatellaan kristillisesti, kun Jumala loi meidät, niin hän asetti meihin tietyn luovuuden. Mm-hmm. Ja sen takia me pystytään tekemään sitä, mitä äsken selostit. Ja myöskin älykkästi miettimään uusia sovelluksia ja näin poispäin. Ja itse asiassa se kaikki kertoo vain siitä, että meidät ja luonto on hyvin älykkästi luotu. Kyllä. Se kertoo tästä luojasta, mutta kun hänet pitää torjua pois, niin sitten verrataan siis tällaisen älykkään suunnittelijan työtä siihen, millä ei ole itsessään älyä suunnitella mitään. Juuri näin. Kun tämä kirja nyt on ilmestynyt ja sitten sinun, se on myöskin saksan kielellä, mun tässä saksankielinen versio, niin kun sä olet syvästi ollut tiedemaailmassa, niin mitä reaktiota tämä sun tuotantosi on saanut sieltä aikaan? Niin kuin sellaista, mitä ei puhuta tuolla niin kuin julkisuudessa kovasti. Tietysti tulee myöskin kritiikkiä ja näin, mutta mitä ne, kun ollaan niin kuin kahvipöydän ääressä, mitä nuo muut tutkijat ja alan ihmiset sinulle sanovat? No, tämä kirjahan oli mielenkiintoinen siitä, että mä kyselin tutuilta, olisiko he varmiit kirjoittaa kommentin tähän. Ja tänne kirjoitti yksi belgialainen professori, joka on mun ikäinen kaveri, Erik van Damme. Hän aina vitsailee, että hän ei ole se elokuvanäyttelijä. Biotieteen emeritusprofessori. Ja hän on periaatteessa mun ajattelua vastaan. Mutta hän luki tämän käsikirjoituksen. Hän sanoi, että se pysäytti hänet kokonaan. Hän tajusi, että hän on täynnä ennakkoluuloja ja hän haluaa lukea tämän vielä uudestaan. Mutta hän oli niin rohkea, että hän kirjoitti kommentin tänne ja hän sanoi, että hän arvostaa mua ystävänä ja tutkijana ja kaikkea muuta. Mä lähetin yhdelle toisellekin Oxfordin yliopiston professoritutulle. Ensin lähetin kansikuvan, että hän lukee mielellään. Hänen ystävänsä tuntee Richard Dawkinsin ja se menee sinne. Sitten hän sai tekstin, niin hän vaikeni täysin. Hän ei uskaltanut kommentoida sitä. Lähetin japanilaiselle professorille japanilaiseen tyyliin täydellinen vaikeneminen. Mutta sitten kun juttelee ihmisten kanssa kahden kesken, niin kyllähän kaikki myöntää, että emme me tiedä. Sä oot ihan oikeassa. Ei me tiedetä yhdenkään geenin syntyä. Ei me tiedetä yhdenkään proteiinin syntyä. Ei me tiedetä mitään elämän synnystä, ei me tiedetä mitään aineenvaihduntareiteistä, joita säädellään, jotka ohjataan, jotka toimii uskomattoman monimutkaisesti. Kyllä se myöntää. Mutta koska julkisuudessa meillä on tämä naturalistinen usko, joka määrittelee sen, mitä ihmiset uskaltaa julkisuudessa sanoa, ja suurin osa meistä on pelkureita luonnossa. Tarvitaan ihme, että meikäläiset nousee ja sanoo jotain. Mä myönnän heti, että mä olen suuri pelkuri luonteeltani. Vaikka olet tätä asiaa pitänyt hyvin rohkeasti esillä, mutta on selvää siis, että jos ihminen ei rohkene niin kuin sanotusti uida vastavirtaan ja uhmata tätä yhtenäistä ateistista kulttuuria, niin hän ei koskaan tuo näitä asioita esillä. Hän puhuu ne hiljaa salaa jossakin kahden kesken, mutta hän ei voi tuoda sitä. Mitä itse ajattelet, että mistä olet saanut sen rohkeuden tulla esille? Olet ottanut myöskin niin sanotusti tässä suhteessa riskejä, että olit näyttävässä virassa ja tärkeässä virassa silloin, kun avoimesti myönsit uskosi ja toit Suomeen esimerkiksi Wilder Smith-nimisen tutkijan, joka myöskin kritisoi evoluutiota. Mikä on antanut sen niin kuin rohkeuden tässä suhteessa? No ensinnäkin on tietysti niin, että jos antaa ympäristön paineen ohjata, niin on koko ajan niin kuin peloissaan ja tietää, että toimii väärin ja huonolla omalla tunnolla. Sehän on kalmea tilanne.
kyllähän se rohkeus tulee ihan muualta kuin minusta. Mm. Ja varmasti oleellisinta on se vuoden 69-70 mullistus, jolloin tajusin ajatelleeni väärin, jolloin Jumala puuttuu elämään. Ja loppujen lopuksi se on Jumalan pyhä henki, joka muuttaa. Mm. Ja kyllä Raamatun sanalla on ollut erityisen tärkeä vaikutus. Se on kirja, jonka kautta elän. Mm. Viestin ensimmäiset askeleet on aina pieniä. Pelotti kertoa vanhemmille, että musta onkin tullut uskovainen. Pelotti kertoa luokkakavereille. Mm. Mutta sitten niitä alkoi koputella ja kysellä ovelta, että mitä sulla on tapahtunut. Mm. Sitten pelotti kertoa kurssikavereille, mutta kun yksi tuli uskoon, kun kerroin, niin sitten me yhdessä kerrottiin muillekin. Mm. Ja pelotti kertoa omille professoreille, mutta huomasin, että ei niillä mitään ollut vastauksia oikeastaan. Mm. Ja vähitellen se piiri laajeni. Mm. Kun Wilde Smith tuli Suomeen ja mä ehdotin, että haastatelkaa televisiossa, niin ne sanoivat, että yhdellä ehdolla, sinä tulet mukaan. Ja pelotti taas. Niin. Näin mun yksi tarinahan onkin pelkurin tarina. Niin pelkäs Mooseskin ja niin pelkäs Gideonkin. Mm. Ja varmaan Joosefillakin oli monta kertaa pupuhousussa, mutta kun ajattelee Paavaliakin, niin hänelle annettiin tehtävä, että hänet pelastetaan kyllä, mutta ei se mikään helppo elämä ole. Mm. Tulee tietysti mieleen, jonkun elämä tarvitsisi olla helppo. Se loppuu kuitenkin. Mm. Mua kiinnostaa ennen kaikkea, mikä on totta isolla teellä. Monesti meille, jotka olemme ikään kuin maallikkoita tässä tieteellisessä suhteessa, niin on helppo sanoa, että sinä vastustat tätä evoluutioteoriaa, koska et tiedä näistä asioista, mutta sinun tieteelliset ansiosi on, niin kuin englanniksi sanotaan, niin impeccable, niin moitteettomat. Ne on niin massiiviset, että sinulle ei voi sanoa, tai voi sanoa, mutta ei voi reilusti sanoa, että sinä tietäisi tästä tieteellisestä näkemyksestä, että tuntisi evoluutiota niin kuin mekanismin ja näin, mutta hylkäät sen silti tieteellisin perustein. Mutta rohkeuden arvioida, ymmärränkö oikein, sait siitä, että usko avautui sinua. No se on juuri tällä tavalla. Itse asiassa toi, mitä äsken sanoit, niin jos menee katsomaan Amazonin sivuille, siellä on muistaakseni noin 65 tähteä annettu tälle kirjalle. 3-1 tähti. 2 ei ole lukenut, mutta 1, joka on lukenut, sanoo, että ei voi sanoa, että Leisola ei tiedä. Mutta hän on epärehellinen, dishonest. Okay. Eli hän käyttää tietoaan huijatakseen ihmisiä. No tähän on törmännyt aina välillä. Jos katsoo Googlesta ja panee sinne termin Leisola valehtelee, niin se on aika paljon. En tietoisesti mielestäni ole valehdellut. Ja sitä paitsi olet ollut valmis kohtaamaan nämä ihmiset, kaikki ei ole suostunut vain. Nein. Mutta kohtaamaan avoimessa debatissa, jossa ei salata mitään, vaan keskustellaan rauhallisesti ja asiallisesti, etkä ole hyökännyt näiden ihmisten kimppuun, vaan ainoastaan arvostellut tieteellisin perustein. Olisi mielestäni kyllä korkea aika, että Suomessakin noteerattaisiin ja keskusteltaisiin edes tästä kysymyksestä. Mutta se tapahtuu nyt tällä hetkellä Saksassa, se tapahtuu Amerikassa, monessa muussa maassa. Täälläkin voi se, joka haluaa ja on avoin, niin lukea näitä kirjoja ja paneutua tähän kysymykseen. Sano vielä jotain rohkaisevaa meille maallikoille, jotka pidämme kiinni tästä, vaikka emme omaa sitä tieteellistä tietoa ja kokemusta, mitä sinulla on. Loppujen lopuksi kysymys sanoi siitä, mikä on meidän ylin auktoriteetti, mikä on totuuden lähde, mistä me tiedetään. Kreikkalaiset filosofit alkoi pohtia sitä jo 500 vuotta ennen Kristusta ja päätyivät ehkä Sokrateessa lähimmäksi sitä, mitä me ajatellaan. Sokrates itse pohti mahdollisuutta, että kaikki on älyn hallitsemaa täällä maailmassa. Mä sanoisin ihmisille, että etsikää totuutta. Yrittäkää panna kaikki ennakkoluulot sivuun. Ei kannata pelätä. Kyllä Jumala avaa ovia ja vastaa.
tämä kirja on yksi kokemus. Suosittelen ihmisille tätä sen takia, että heillä on lapsia, läheisiä, sukulaisia, kummipoikia, jotka on koulussa, joka massiivisesti opettaa naturalismia ja sitä, että Jumalalla ei ole mitään tekemistä minkään kanssa. Mä oon saanut paljon palautetta vanhemmilta, jotka sanoo, kuinka tärkeä tämä oli. Tämä ei ole kristillinen kirja. Siellä ei oikeastaan mainitakaan sanaa Jumala. Siellä vaan todetaan, miten ateismi on uskonto, naturalismi on uskonto ja se massiivisesti hallitsee ihmisiä. Ja siitä täytyisi päästä vapaaksi. Kiitos Matti Leisola, että olit tässäkin ohjelmassa kertomassa näistä asioista ja erittäin siunattua tulevaisuutta. Ja toivottavasti saat vielä kirjoittaa ja puhua näistä paljon ja toivottavasti tulee myös sellainen aika, jossa tästä voidaan avoimemmin keskustella myös Suomessa. Kiitos teille hyvät katsojat. Tutustukaa tähän Evoluution ihmemaassa kirjaan ja näihin muihin Matti Leisolan tuotantoon. Me puhumme näistä vielä tulevassa ohjelmassa, mutta suosittelen lämpimästi. Vaatii rohkeutta uida vastavirtaan, mutta kysymys on vain yksinkertaisesti, niin kuin Matti aikaisemmin sanoi siitä, että mikä on totta? Mikä on totta? Siunattua viikkoa sinulle ja nähdään taas viikon päästä Café Raamatussa.